Mennään lehdistötilaisuuteen. Kyllä, ensimmäinen puoliväliraottelu. Sotmo Jyvä vastaan Joensuun Maila. Otetaan ykköspalkitut ensimmäisenä. Puheenvuoroon Joensuun Maila ykköspalkittu tänään Juho Toivola. Yksi kunnari, kolme tavallista, kaksi tuotua. 14 yrityksestä 7 onnistui. Miten summailet ensimmäistä puoliväliraottelua, omaa peliä ja koko tätä matsia? No joo, hyvä pelintulo meiltä ja hyvä eka jakso ja omasta pelistä lähti vähän takelleen liikenteeseen, mutta parani koko ajan ja ei mitään, hyvä kairaus meiltä ja 1-0 ja tiistaina jatketaan. Niin, tässä puhutaan sarjasta ja sitä ei tiedä kuinka pitkälle sitä pelataan, mutta siinä alku oli vähän tahmeita molemmilla joukkueilla, mutta sitten löytyi sinulla paikka. Oliko tuo jo ennakkoon katsottu? Siihen tullaan tänään kokeilemaan. No silleen mukavasti yllätti uusi kuvio, mutta siinä oli hyvä paikka ja onnistunut lyönti, niin läpihän se meni ja sitten vähän muuttivat kuviota ja taas eteenpäin. Jatketaan hommia. Homma jatkuu niin kuin sanoitkin tiistaina Mehtimäellä ja siellä on varmasti tupa täynnä. Jymyn ykköspalkittu tänään Kalle Kuosmanen. 7 yritystä 6 onnistuu ja takuu varmaa ulkopelaamista. Miten näet tämän ensimmäisen puoliväri eräkohtaamisen? No molemmat jaksothan ratkesi läpi lyönteihin ja sitten tuossa tuo superi, niin parille pärin, niin tiukkaa vääntöä ekalla jaksolla. Me ei oikein saatu tilannetta ja sitä kautta niistä vähistä kotiutuspaikoista ei saatu lyötyä juoksuja, niin sitten se oli vähän nahuea. Toisella jaksolla sitten hieno lyönti siihen ja Roope löi läpi siitä ja superissa sitten ei kestetty. Niin, siinä periaatteessa molemmat lyönnit taisi räpylästä mennä supervuoroparissa. Onko se niin, että pieniä tarkennuksia, niin tässä on homma vasta alussa ja mitä vaan voi tässä sarjassa tapahtua? Se on just näin. Lyhyestä virsi kaunis. Onko pelaajille lehdistöllä kysyttävää? Päästellään pelaajat sitten tuonne loppuverryttelyhommiin. Kiitoksia Juho Toivola, kiitoksia Kalle Kuosmanen. Otetaan pelijohtajat sitten. Joensuun pelijohtaja Mikko Huotari 0-5-3-0 ja superi 0-3. Miten pelinjohtajan silmin? Tuossa pelaajilla oli vähän lyhyet kommentit, mutta sinä pystyt analysoimaan vähän pitemmästi. No minä sinun kunniaksi koitan vähän se. Ensimmäiset kortit paljastettiin tässä sarjassa, että miten erilaisia tilanteita lähdetään pelaamaan. Ja ehkä siitäkin syystä niin varmasti molemmilla oli tuossa alussa hakemista tuo peli. Erittäin mielenkiintoinen sarja, pitkä sarja luvassa, jos vaan me kyetään olemaan mukana tuossa noin hyvällä ulkopelillä kuin me oltiin tänään, niin se antaa meille mahku voittaa. Hyvin onnellinen siitä, että tuossa supervuorossa, niin mikä pelattiin tänä vuonna ensimmäistä kertaa, niin meillä pysyi semmoinen niin kuin järki ja sitten sen järjen myötä sieltä tuli sitten tarvittava tulos. Niin kuin sanoit tuossa ottelun alla ennakkotunnelmissa VIP-tiloissa, että Jymyä on perrakattu aika tiiviisti ja jos tuosta kentän pinnalta yhtään aisti, niin siellä tunnelma oli hyvin levollinen ja semmoinen, että tässä on homma vähän niin kuin hallussa. Pitääkö se paikkansa? No just tuossa sanoin, kun puhuttiin, Kettunen jännitti kakkospelijohtajana niin kovasti ja ääni meni, niin sitten itsellä on jotenkin aina näissä kohti semmoinen olo, että nyt kaikki työ on tehty, että nyt on sitäkin kautta rauha, että me kyetään tässä kohti tietynlaiseen suoritukseen, mutta sitä on oikeastaan turha enää niin kuin tuskailla tai yrittää kamalasti oppia, että se on niin kuin hyvien suoritusten tekemistä, niin ehkä se sieltä tulee myös se rauha. Harmillinen loukkaantuminen siinä. Henri Litmaselle toivotaan, että mies on pelikunnossa sitten, kun tiistaina Mehtimäellä oma jatkuu. Kova lyönti tuli jalkaan. Sitten
Jyme pelinjohtaja Iiro Haimi, kolmostilanteet teillä 17 ja Joensuulla 22, 05-30 ja Superi 03. Minkälainen sinun silmin tämän ensimmäinen puoli välieräottelu oli? No alkuhan se oli molemmin puolin niin tiivistä ulkopeliä ja me pystyttiin puolustamaan hyvin takatilanne siihen. Ja itsellä oli vähän haastallista saada tilannetta, saatiin kyllä kotiutuspaikkoja, mutta sitten siinä 1-0, niin sitten yksi lyönti ja 5-0, niin se jakso oli sitten taputeltu. Ja toisella tiettiin, jos vaan niin kuin räpylä kestää, niin kyllä me nyt tässä pelissä muutama juoksu tehdään. Että ehkä se kulminoitu siihen toi pelaaminen, että jos me ei läpi anneta, niin me ollaan jo koko ajan voitossa kiinni, mutta läpilyönnit, niin ne pitää pystyä estämään, koska sitten oma sisäpelikään ei kuitenkaan tuota niin paljon juoksuja, että sitten kestettäisiin niitä, mutta eipä siinä. Nyt on aloitettu ja jatketaan tiistaina ja varmaan tästä nyt sitten molemmat niin sai semmoisen hyvän startin tai vähän esimakuu siitä, että miten tätä sarjaa ruvetaan pelaamaan. Niin kuin sanoit ja kaikista on heijastunut se, että pitkä sarja voi hyvinkin olla tulossa ja tiistaina homma jatkuu. Tehdäänkö sinne jotakin tarkennuksia muuta, kun otetaan pallot kiinni? No tuolla äskeisellä, mitä aikaisemmin sanoin, niin tarkoitin just sitä, että nyt sitten pystytään vähän katsomaan, että miten se vastustaja tiettyjä pelaajia vastaa tietyissä tilanteissa pelasi. Sitten taas hommaa rakentaa sitä kautta, että semmoistahan tämä on. Mutta onnestaan nyt kuitenkin peli, että sitten kun mennään tuonne kentälle, niin loppuviimein, niin kuin tänäänkin, niin ne semmoiset lainalaisuudet, että kumpi lyö paremmin tai ottaa pallot kiinni se paremmin, niin se usein voittaa. Että näitä ei kuitenkaan tuolla niin kuin videoiden ääressä näitä pelejä ei voiteta. Kiitoksia Iiro Haimi. Löytyykö lehdistöllä kysymyksiä pelinjohtajille? Ei löydy. Kiitoksia Mikko Huotari. Kiitoksia Iiro Haimi. Lehdistötilaisuus on päättynyt.